sitten jo. Anna sitten olla jo. Jumalauta! Hämärin kautta 37, mä 14. Sieltä löytää. Itse kuka on teillä? Älä tee nyt sitä enää mitään! Älä vittu, niin pitää idiootti! Kyllä se asia vittu! En mä todellakaan tunne häntä. Kato, mitä hän nyt tekee? Onko Mikko siellä? On. Venäätte... Hei! Ei oo tietoa, mutta älkää nyt kumpia! Hei, pyydätkö Mikko venää mua? Joo! Vähän kamerin. Joo, pyydä! Mikko on siellä sisään! Älä! Eikö mä otan nää ylös vaan täältä? Silleen, että siitä pääsee kulkemaan ihmisiä. Hei!